Poliisi karautti huumerosvot piilokameralla Vantaalla. Talteen tuli myös se hetki, kun huumerikolliset huomasi tämän ansan. Videolla esiintyvä rikollinen oli pyörittänyt huumekauppansa taloyhtiön yhteisissä tiloissa. Asioista vihje saanut virkavalta oli kuitenkin asentanut piilokameroita rikosten tallentamiseksi. Videoista kiinnostavin oli kuvattu kerrostalon pyykinkuivaushuoneessa, jonka välikattoon mies oli piilottanut 1000 Subutex-pilleriä. Mies saapui ostajan kanssa paikalle ja yritti kuumeisesti löytää huumeet. Niitä ei löytynyt, sillä poliisi oli 2 päivää aiemmin tyhjentänyt kätkön ja asentanut kameran. Lopulta huumeerän ostaja huomaa, että huoneessa on jotain epäilyttävää.